Ja mahtava kysymys. Ja siihen liittyy, pakko sanoa, aika iso väärinkäsitys. Usein uskotaan tällä hetkellä, että opettamalla myyjälle tarinankerrontaa, niin yön yli siitä tulee ihan loistava myyjä. Mutta totuus on se, että pahimmassa tapauksessa tarinankerronnalla on enemmän haittaa kuin hyötyä myynnissä. Se johtuu yksinkertaisesta syystä, se, että kaikki muut tarinankerronnan opetukset keskittyy siihen, miten sä kerrot täydellisen tarinan. Mutta se ongelma on se, että se toimii tosi hyvin, jos sä oot puhuja, niin kuin minä myöskin, tai jos sä kirjoitat kontenttia sun nettisaitille tai teet jotain muuta, missä sulla ei ole vuorovaikutusta. Mutta heti, jos koulutat myyjää menemään sinne puhumaan, niin se menee tosi huonosti. Ja mä koulutin noin 3 vuotta sitten Moet Hennesin 1500 myyjää globaalisesti videoilla ja totta kai workshopeilla myöskin. Ja mä rupesin seuraamaan niitä, kun ne meni ulos, ja se seuraus oli tosi huono alun perin. Mä huomasin, että ne rupesi vetää tämmösiä mun kaltaisia monologeja nyt, ja se vaikutus siihen kuuntelijaan oli itse asiassa aika negatiivinen. Eli se tärkein juttu, mikä pitää hyväksyä, että joo, sun pitää oppia se teoria, mutta myöskin pitää oppia, mitä sä saat sen keskustelun aikaiseksi. Miten sä kerrot tarinan sellaisella tavalla, että se ei tunnu tarinan kerronnalta, että siinä on kysymyksiä, vuorovaikutuksia, ja tälleen sä voit saada sitä myynnillisesti hyvää hyötyä irti. Ja siitä mä oon alkanut näkemään niin uskomattomia tuloksia, varsinkin kun asiakas ei välttämättä ymmärrä tai taju, että sä oot kertomassa tarinaa.